tosiaan siellä IFK-pelissä ja oli hyvä peli, voitettiin 2-1 HPK ja mä tuun varmaan tähän videoon laittamaan klippejä siellä pelistä. En hirveästi kuitenkaan kuvannut siellä mitään, että ja siihenkin löytyi tietysti syy. En ollut pitkään aikaa käynyt katsomassa jääkiekkoa, mutta sitten toinen syy oli se, että koska juuri ennen lähtöä peliin, niin mun maha sitten alkoi kipuilemaan sen verta paljon, että en sitten millään pystynyt keskittyä kaikkeen. Tosiaan eilen ennen pelin lähtöä niin maha alkoi ramppaamaan tosi pahasti. Tuntui siltä, että koko suolisto lähtee vatsalaukkuinen päivineen liikkeelle. Ja sitten otin pari kipulääkettä siihen ja lähdettiin peliin. Ja kyllä siellä pelissäkin kipuili vähän, mutta ei annettu sen kuitenkaan menoa haitata. Nyt tänään kanssa on vähän taas kipuillut aika lailla, että käännet tärisee ja tuntuu, että mulla on vähän kuumettakin. Ei ole mitä parhain olo tänään. Tää varmaan soittaa maanantaina sitten sinne lääkäriin ja kertoo, että nämä on pahentunut nämä kivut ja vähän kysellä, että mitä tehtäis. Ja musta oli tosi kiva kuulin siellä pelissäkin, että näistä mun videoista on tykätty. Ja kyseltiin, että koska tulee lisää. Ja mä kyllä varmaan aion näitä tämän viikonkin jälkeen sitten jatkaa. Eli ehkä joku yksi video viikossa ainakin, jos tällaisen pystyn lupaamaan, että tulisi näitä videoita. Koska mä tykkään näitä tehdä ja te olette ilmeisesti kanssa tykänneet näistä, niin miksi en jatkaisi. En hirveästi kuvannut valitettavasti eilen. Mun piti tehdä semmonen hieno my day, mutta ei sitten tullut kuvattua niin paljon, mutta ainakin jotain klippejä tulee sitten tuohon loppuun. Tää viikko mun mielestä oli onnistunut, koska ensimmäinen kerta Suomessa kun vietetään IPD-viikkoa, niin siihen nähden todella hyvin ja mun mielestä tää koko, miten paljon IPD sai mediahuomiota just jääkiekkoilijoiden kautta ja näin, koska jääkiekkoilijathan mielletään niin koviksi äijiksi ja onhan ne kovia äijä, eihän kukaan jos ei olisi kova äijä, niin pelaisi varmaan, koska siellä lentelee miehet seinille näin, mutta musta on tosi hienoa, että nyt on jotenkin tullut tämmönen avoimempi ilmapiiri, jos näin voi sanoa. Et puhutaan paljon enemmän ja häpeilemättä näistä asioista. Ja totta kai onhan IPD muutakin kuin sitä vessassa istumista, mutta aika monella IPD oireilee just silleen, että joutuu käymään todella paljon vessassa. Ja musta on hienoa sillä, että jos ihmiset muistaa edes sen yhden jutun, koska tähän mennessä niin ihmiset ei, jos sä sanot IPD, niin ei niille tule mitään mieleen siitä. Niin musta on hyvä, että niille tulee edes se yksi asia mieleen, että okei, että se on semmonen, että saattaa joutua, mutta onhan joillakin oireilee eri tavalla IPD. Mutta aika monella niin on se just se vessassa käynti on se rajoittavin ja suurin oire. Totta kai esimerkiksi kivut. Itse voin sanoa, että ne on kans tosi rajoittavia ja jokainen tietää, kun jos on joku paikka kipeä, niin ei oikein pysty keskittymään mihinkään ja on vähän muutenkin semmoinen heikko olo, niin se kanssa rajoittaa, mutta jokaisen sairaus on erilainen. Et toisilla se on sitä, että juostaan vessassa ja toisilla se on sitten jotain muuta. Et ei voi sillä tavalla kritisoida, että nyt tästä on tehty tämmöinen paskavitsi tai koska kuuluuhan se yhtenä osana tätä sairautta. Saatiin nämä
pelaajakortit. Mullahan on ennestään Mikael Granlundin kortti, jonka olen häneltä itseltään joskus saanut, ja se on myös Pipo, mutta sitä en eiliseen peliin jostain syystä vaan nyt löytänyt. Se on jossain täällä piilossa. Eiköhän se löydy ehkä seuraavan peliin sitten päähän. Ja sitten hieno heijastin. Tulen varmasti pitämään, nyt kun on pimeä aika, niin ja veljellenikin samanlainen. Ja hänkin varmasti tulee pitämään, toivon mukaan. Pakotan hänet, jos ei muuten. Sitten pari lehteä, IPD-lehteä. Hän tulee jäsenille ja sitten otin sieltä muutaman tämmönen, mistä on tietoja ja tukea. Ja sitten täällä on muun muassa IPD-oppasta, vessapassista, potilaspassi, jäsenlehdestä, kotisivuja ja koko toiminnasta, tukihenkilötoiminnasta, perhetoiminnasta ja kaikista tällaisista. Ja sitten täällä on tuosta Crohnin taudista ja kolittisuulserosasta ja sitten täällä on tämmönen lomake, mihin sillä voi sitten liittyä, jos ei ole vielä jäsen. Hän on, en viime tinkaan liittynyt, mä oon sairastanut tosi pitkään, että nyt mä vasta älysin liittyä sitten jäseneksi. Vihdoin ja viimein. Se on aina vaan jotenkin jäänyt. Ja sitten tämmösen vessapassiesitteen. Elikkä niin, kun sä liityt Crohnin ja Colitis ry:n jäseneksi, niin sä saat tämmösen vessapassin, mitä näyttämällä sitten pääset vessaan. Jopa sellaisiin vessoihin, mihin ei niin kuin yleensä asiakkaita lasketa. Niitä on myös mobiiliversiona eli kännykässä. Hyvästä. Musta on tosi hienoa ollut, että näin paljon näkyvyyttä on saanut tämä IPD tällä viikolla ja sitten ensi vuonna ehkä vielä enemmän. Et jopa se, että jos ihmiset muistaa tämän niin kuin paskasairautena, että käydään paskalla vaan niin kuin useammin, niin ainakin ne muistaa sen yhden jutun, että ennenhän ei muistettu tai tiedetty mitään ylipäätänsä, että jos se yksikin asia jää mieleen, niin mun mielestä niin kuin ollaan onnistuttu sillä tapaa, että ainakin jotain jää mieleen. Mulla ei tässä varmaan tänään yhtään mitään muuta asiaa ole, mutta aion siis jatkaa näitä videoiden tekemisiä. Jatkossakin en lopeta, mutta varmaan kuin yksi video viikossa. Tai aina kun siltä tuntuu, joskus saattaa tulla enemmänkin. Ja jatkan blogin kirjoittamista. Linkit blogiin, Twitteriin, Instagramiin. Itse asiassa mulla saattaa mun Facebookin tonne, jos joku haluaa siellä ottaa yhteyttä, niin laittaa kaveripyyntöä siellä. Jos muita mä laittaisin. Ja sitten muutamia hyödyllisiä linkkejä. Mun mielestä toi inhimillisen tekijän juttu, missä oli Anna Hakala ja Teemu Ramstedt, niin mun mielestä se oli todella hyvä. Et just sellaista on, niin kun olen itsekin kaivannut, että ne ihmiset, jotka sairastaa tätä, niin puhuis niin siitä, eikä yleensä kun katsoo nyt TV-juttuja, missä puhutaan, niin yleensä siellä on joku lääkäri, joka kertoo, niin nyt on, niin tuli sairaudelle niin sanotusti kasvot, että siitä omasta kokemuksestaan kertoivat. Se on todella hienoa. Sitten laitan tonne Crohnin ja Colitis ry:n sivut ja noita Facebook-ryhmiä, mihin voi sitten IPD:tä sairastavat liittyä. Ja siellä sitten voitte jutella muiden IPD:tä sairastavien kanssa ja saada vertaistukea. Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!